Nyt vähän aikaa hakattiin tuolla oranssilla tuohon, niin koitetaan nyt vähän tämmöistä keltaiseen ja vihreiseen taittuvaa. Vihreä on yleisestikin tosi perinteisesti tunturivesissä toimiva väri, jopa lohelle. Toki tää on vähän ylitse ampuva räikeä. Ja sit jos jossain vaiheessa tuntuu, että näihin räikeisiin ei ala kala lyömään, niin sit on aika koittaa niitä luomuvärejä. Tämmöstä niinku hopeaa, matta, kuparia ja jopa mustaa. Mennäs koittaa. Nyt tultiin heittää lippaa tähän järven puolelle enemmän, eli täällä ei virta samalla tavalla niin kuin vaikuta tämän vieheen uintiin. Sama juttu kuitenkin täällä. Edelleen pientää niitä taukoja, mutta se tauko ei ole ihan niin pitkä, mikä tuolla joella. Eli silloin kun on virtaavaa vettä, niin se kannattelee lippaa niin kuin siinä tavallaan uintisyvyydessä ja yrittää jopa tunkea sitä kokonaan pois sieltä vedestä, mutta samaa efektiä täällä järven puolella on. Mutta tämän pyytävyyden tehostamiseksi, niin täälläkin on syytä pitää se pieni tauko. Mutta liian pitkä tauko taas saattaa uppoamaan aivan pohjaa ja sitähän me ei haluta. Sitten sen verran tuosta heitosta, että jos heitetään vastatuuleen, joudutaan heittää vastatuuleen, niin silloin ei kannata heittää mitään korkeata, vaan mieluummin tosi lähellä veden pintaa. Koska tuossa ihan veden pinnan tuntumassa se tuuli ei ole läheskään niin voimakasta kuin tuolla korkealla. Tai ainakaan se ei pääse samalla tavalla kaappaamaan sitä viehettä. Sitten jos heitetään myötätuuleen, niin sitten heitetään korkeata kaarta. Eli nyrkkisääntö, myötätuuleen korkeata kaarta ja nyt vasta tulee, niin kuin mäkin heitän, niin tosi matalaa. Nyt pitäisi saada vaan kalaa tähän vielä. No niin, onko se siellä vielä? Mitä? Irtos! Mä et sä irtos, ei mulle käy ikinä näin. Ikinä ennen ei ole käynyt näin.